naiset tulit jo. Mitä sä täällä teet? Miten sä pääsit tänne? Minä ja Miika kuulutaan yhteen. Sinä olet ainoa ja viimeinen este meidän onnetiellä. Mitä jos me soitettaisiin Miikalle? Pyydettäisiin se tänne. Jutellaan yhdessä. Mä luulin saaneeni Miikan jo Jenkeissä, kun mä onnistuin erottamaan sen ja Katariinan. Mutta sitten Miika muuttikin yllättäen Suomeen. Sanoit sä Katariinalle samaa kuin mulle, että Miika on petollinen. Älä puhu pahaa Miikasta. Sinä ja Katariina olette molemmat säälittävän heikkoja. Uskotte kaiken, mitä teille sanotaan. Sen tähden kumpikaan teistä ei ole Miikan arvoinen, toisin kuin minä. Sä saat Miikan. Mä lupaan. Mä huomasin, että me ei sovitakaan yhteen. No ei toi sun blondipää nyt ihan tyhjä ole. Mä olen odottanut tätä hetkeä niin kauan. Vihdoinkin mä saan Miikan itselleni. Hei! Hei, takaisin! Auta. Se on mennyt ihan sekaisin. Se voi tehdä ihan mitä vaan. Kuka? Sara! Tule esiin sieltä, pelkuri! Rauhoitu! En! Ennen kuin Jenni antaa mun olla rauhassa Miikan kanssa, mä olen ansainnut sen, kuulitko? Hei, pitäis mun soittaa poliisille? No siitä vaan. Luuletko, että Miika haluat olla sen naisen, joka takaa ajaa ihmisiä rapussa ja telkee niitä viinikellareihin? Miika rakastaa mua. Tää ei jää tähän. Oletko kunnossa? Mä pelkäsin, että se... Hei. Se on toi. Mä pidän susta huolta. Sun ei olisi pitänyt avata ovea Saralle. En mä avannutkaan. Mä torkuin sohvalla ja heräsin siihen yhtäkkiä, että seisoi mun vieressä. Sara oli siis teettänyt vara-avaimen ja palautti sen alkuperäisen vaan hämätäkseen. Ilmeisesti. Sara taitaa olla sairaampi kuin mä tajusinkaan. Sara on täys seko. Jenni oli hengen vaarassa. No onneksi sä satuit paikalle. No mun on vaikea uskoa, että Sara olisi tehnyt mitään väkivallasta. Miten sä voit sanoa noin? Se käyttäytyi todella uhkaavasti. Niin. Mä oon ihan täysin samaa mieltä. Ja mitä olisi tapahtunut, jos mä en olisi sattunut paikalle? No mut pääasia, että mitään ei sattunut. Mä yritän huomenna tavoittaa Saraa ja jutella sen kanssa. Yritän mieluummin toimittaa sen telkien taa. En mä voi mennä yöksi kotiin ennen kuin lukot on vaihdettu. Mitä jos se hullu odottaa siellä?